Okei, moro taas. Täältä lähtee Hardcore Minecraft 1.8 ja tolleen. Tuolla on snipa jätkä. Joo, meidän pitäisi tehdä hirveästi kaikkea. Minkä se creeper meni? Mä olisin vähän kutitella sitä. Lähti karku. Joo, meidän pitää tehdä se katto tohon valmiiksi ja siis me tarvitsemme tuommoisen farmi ja kaikkea mukavaa kräppi. Riittääkö mun nyt toi? Käydään hakemaan vähän lisää kiveä. Niin ei lopu kesken ihan heti. Voit saman kerran hakea sitä hiekkaa, kun se on ihan vieressä vissiin. Toivotaan, ettei kukaan hyppää tuon niskaan ja kuolla siihen. Halleluja! Kaivetaan näköjään alaspäin sittenkin. Tuolla jotain uutta kiveä. Tuolla noin. Se on tummempi. Pistän tuohon yksi torgini. Ei niin pimeettä. Noin. Jou jou. Onks tätä homeista kiveä? Andesite. Okei, mitä helvetti se on? Paljon mulla nyt on? 8. Otetaan vielä muutama. Kybä. No hitto, otetaan tosta. Noin, 12. Kyllä. Sitten menoksi. Pistetään tonne uuniin ja tehdään niistä vähän lasia. Missä on tossa? Riittääkö noin 2? Mistä noin ostamaan? Sitten mennään katolle. Tehdään vähän släbejä. Ups. Noin. Tehän olisi lopuista tollasia. Paria ylimääräistä. Nami nami. Okei, mitä mä pääsen katolle? Huoltotikkaat pitäisi tehdä jonkin. Onks mun keppeä sen verran? Miten ne tehtiin näin? Yes. Tehän toi takapihan oven vieren noin huoltotikkat. Siinäkin on tommonen 3D-juttu. Mä siisti. Hetkinen muuten. Katotaas kohta yksi juttu. Kyllä se varmaan ihan hyvä on. Saa luvan olla. Mietin vaan, että jos mä pistän räystään tohon noin. Niin. Onks liika pällin näkönä? Eikä nää släpit riitä yhtään mihinkään. No, kuhan se nyt vähän suojaa. No ihan perseestä, mutta ei se haittaa. Ei
Ei pääs puonaan vihollisia katolle, niin se on se pääasia. Tehdäänkö vielä yksi kerros? No siitä lähti kaksi. Oh, hei, toihan mulla oli tuolla slämpeä. Jumakkaata, nehän riittää. Eikä. En mä siihen kahta halunnut, kiitos. Yes. Pistää noin reunoihin vielä. Tortsit noin. Nyt meillä on katto. Aika muhkea juttu. Sitten vaan ikkunat kiinni ja menoks. No, pitää pistää tohon lisää noin. Jossain vaiheessa. Onneksi tuli vähän ylimääräisenä, kun en osaa näköjään pistää näitä. Noin. Noin. Nyt meillä on mökki valmis. Ei siinä kauan mennyt. Käydä hakee vähän pari kiveä vielä, niin saadaan noin reunat tosta kanssa valmiiksi. Eiköhän noin riitä. Noin. Ihana mökki. Kyllä siellä nyt kelpaa olla. Sittenhän toi takapiha tosta valmiiksi. Pistää vähän fenssiä tohon noin. Sit tosta se silta tonne ylös, yli. Tähän johonkin etupihalle, tähän toi, tai johonkin tähän sivuun. Tai johonkin tota... Se hiton... Onks tää mennyt alas? On. Niin se... Mikä tää? Farmi. Meillä kun nyt on tota... siemeni niin hitosti. 19. Mitäs kaikki muut meillä on tää? Kaikennäköisiä kiviä, ovi löytyy, vaikka muiden jakaa. Muutama ladderi, vähän glassi, zombiebrainei. Ja muttoni, sitä voidaan syödä. Joo. Tuolla olisi vähän rautaa. Tuosta voitaisiin tehdä hissi tonne alas. Eikö oliko tossa vettä kanssa? Ei ollut. Tuolla on kyllä vettä, sinne voidaan hypätä, jos se tarvii. Nyt mennään nukkumaan. Zetana! Mion ovi on auki. Mahti juttu. Noin. Niin noista lampaista tosiaan tota ruokaa nykyään. Tehdäänpäs tuohon hissi. Tuommoinen. Meillä on aika huonossa hapessa tämmönen kirves. Tai mikä tää on hakku. Otetaas pari stemuu. Kerta tekee uusi.
Noin, tos tolleen, no näin. Siinä on uusi. Noin keppeen mukaan. Leap of faith. Noin. Siinäkin on rauta heti ekana. Sit kukaan örkki ei tuu riehuun, kiitti. Hirveä suoni saman tien. Hui helkutti. Otetaan nyt nää kaikki tästä ja mennään ylös takaisin kotiin. Mennään tekemään meidän ämpäri ja sittenhän toi farmi siihen. Ja nyt ei tuu kukaan sieltä, kiitti. Farmi tehdään, niin saadaan se leipä tuotettu käyntiin. Niin ei tarvi sitä ihmetellä. Otan tossa vähän noita. Oliko tässä laavaa? Vai onko tässä tota... Taisi siinä laavaa olla. Oh, täällä on hillittömät kuilut. Joo. Ei mennä sinne. Ihan vielä. Noin. Ja yläspäin. Voidaan sitten tehdä toisellekin puolelle tämmönen hissi. Kyllä pitää mennä hitaasti tonne alas, ylös, ylös alas ja ympäri. No niin, ollaan yläkerrassa pikkuhiljaa huita. Kyllä mikähän on maailman turvallisin hissi. Oh shit. Noin. Sitten muut kuin kamatuunia venaillaan. No, saatiin näkyä jostain tota inkkiä. Voitais tähän mennä hou. Hou hou. Niin kun se tehtiin sellainen näin. Kiitos. Tehdään sitä johonkin etupihalle. Vaikka tyyli johonkin tähän näin. Ei toimi. Sinne sitä vettä, mutta ei saa, että... Pistä vaikka tohon noin ja... Tohon vedet. Tuommoinen. Olisiko meillä kolme? Onhan meillä viisi. We need water. Ai hitto, olisi mun tehdä kaksi ämpäriä, niin olisi mun tässä infinite water sourcen tohon vielä. Tehdäänpä se nyt kanssa. Tehdään vaikka tää. Tehdään se vaikka tähän. Johonkin. Vaikka tuohon. Kiitos. Noin. Siihen vähän vettä ja vähän lisää vettä tuohon noin. Sit houvataan noin uudestaan. Sitten ei muuta kuin siemeniä. Ympäri. Jeeha. Kerätäs lisää siemeniä, niin saadaan toi kokonaan täyteen. Kuinka monta me tarvitaan? Aika monta. Tuolla on yksi.
Oliko se 7? Oli. No. Täys farmi. Mahtavaa. Siitä sitten saadaan tehtyä leipää, käydä, tai siis saadaan noita siemeniä ja kaikennäköistä muut siistiä, niin voidaan houkutella eläimiä tänne näitä, niitä aitauksia saadaan eläimiä sinne, ja eläimistä sitten saadaan kaikennäköistä muuta tarpeellista ja tämmöistä näin. Katsotaan tuossa pari tuommoista lampasta, niin saadaan vähän sapuskaa. Älä mene sinne. Ahistusluola, kiitti. Haluan nää raudat tästä näin. Oh yeah. Nyt takaisin päin. Voitais lapiakin tehdä jossain vaiheessa. Mennään vähän nopeammin oikein. Oh yeah. Mikähän kukka tää on? Azure Blued. Siinä on meidän hissi alakerta. No, nyt meillä on farmi ja kaikenlaista siistiä. Kämppä on valmis. Täällä on rautaa. Pistä sen lisää. Voidaan panssareita ja... Ehkä miekka kumminkin eka ja noita vähän parempia työkaluja tämmösiä. Sitten ruvetaan tekemään panssareita. Voitais toi muuten kuukkaan noin. Noihin vois tehdä noin... pressurepleitit noihin noin, että... Ei sit rupee ihmettelemään noita, jos kuollaan. Tai siis ettei jää ovet auki. Jep, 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 jep. Tässä on muuten sieniä aika hyvin lähellä. Voidaan tehdä sienikeittoa. Erittäin mahtava juttu. Mutta ei siinä mitään. Voitaisiin tätä tähän näin taas ja katsotaan seuraavan kerran mitä tehdään. Lähdetäänkö kaivamaan tonne maan uumeniin vai mitä, mitä ihmettä? Vedetään tosta Hungerbirdit täyteen ja pistetään toi tonne. Pitää ottaa yksi buketti vettä mukaan ihan varmuuden vuoksi, ja jos mennään siis kaivelemaan. Pitääkö ne työkalut tehdä eikä ja tälleen? Alright, ei siinä. Jätetään tätä tähän näin ja jatketaan ensi kerran lisää. Katsotaan, mitä siellä löytyy ja tälleen. Okei, okay. Moro moro.